Morjens! Mun nimi on Elmo Karjalainen ja tänään mä ajattelin kertoa teille vähän tästä kitarasta. Tämähän näyttää Stratolta ja sehän on sitä. Tämä on Sale Custom Guitarsin rakentama kopio Fenderin Yngwie-Stratosta parilla pienellä muutoksella. Ensinnäkin ihan nämä normaalit asiat, mitä Stratoissa tai ainakin Yngwie-Stratoissa on, eli coverettu otelauta, mikä auttaa bendaamista ja vibraa aika mukavasti. Sitten on Seymour Duncanin nämä Yngwie-mikrofonit, nämä uudet. Kuulostaa aivan mahtavilta, vaikka ei ne nyt dimartsi, jotka on huonoja ollut. Se, miten tämä ero Stratosta tai Yngwie-Stratosta on, että tässä on mahonkin runko, mikä tekee soundista vähän semmosen paksumman, beefier, vähän hevimmän. Kuulostaa tältä. Se on jotenkin vähän täyteläisempi kuin se normi leppä. Sitten on Wilkinsonin talla, mikä on vähän monipuolisempi kuin normi Fenderin talla. Vähän niin kuin kompromissi Fenderin ja Floyd Rosen välillä. Eli pystyy tekemään ihan näitä, mitä nyt muutenkin pystyy tekemään. Ja vähän tämmöstä hienovaraisempaa juttua. Enemmän Floyd Rose-osastoa. Selkeästi enemmän Floyd Rose-osastoa. Mutta eiköhän se ollut siinä. Kiitos.